No, tänään on keskiviikko, maaliskuun 26. päivä 1997 ja täällä Jatsit Pop-arkistossa mulla on vieraana Ragni Malmsteen. Tervetuloa. Kiitos. No niin, aloitetaan ihan tämmöistä perusjutuista, että missä ja milloin sä oot syntynyt? Ja... Joo, mä olen syntynyt Helsingissä 2. päivä lokakuuta 1933. Joo. Ja sulla tietysti, kun oot musiikkiperheeseen syntynyt, niin se on varmaan pienestä pitäen ollut musiikkia kotona. No joo, kotona on ollut oikein paljon musiikkia ja mulla tietysti myöskin oli tilaisuus sekä opiskella että harrastaa. Joo, minkä ikäisenä sä rupesit opiskelemaan yleensä musiikkia? No mä olin semmonen, mitä nyt olisin ollut, semmonen jotakin, odotas nyt kun fundeera, tässä oli 40 Siviksen, siis sitä Sibelius Akatemian ensiksi sillä, mikä tämä nyt on tämä ensimmäinen aste siellä. Että mä kävin pelkillä pianotunneilla. Joo. Että se oli ihan niin kuin lapsena jo. Joo. Joo. Ja tuota, no sitten myöhemmin tuli lauluja ja muut aineet, mutta se oli jotakin 46-47. Joo. Että silloin sä aloitit ne pianot. Ja piano oli pääaineena pitkän aikaa. Joo. Ja tuota, mulla oli erittäin hyviä opettajia siellä ja mä olin aika hyvässä mallissa jo. Mutta kuitenkin niin näin jälkeenpäin ajatellen, että ei musta mitään konserttipianistia olisi tullut, mutta se on ollut erittäin hyvä tässä ammatissa. Joo. Että on voinut poimia nuotteja nopeitten tehtävien edessä ja muuta tuommoista. Ja siinä on tullut paljon semmoista hyvää. Joo, klassinen perus- ja teoriakoulutus. Niin no, missä vaiheessa rupesit lauleskelemaan sitten? No se oli oikeastaan, mä oon laulanut kyllä jo pienestä pitäen, niin, mutta tietysti. Sanotaan nyt koulussa noissa konventioissa ja mitä me nyt oli hippoja, niin siellähän tietysti. Mutta en mä sitten ottanut sitä, minun piti tulla eläinlääkäri. Aha. Ja, mutta silloin oli niin vaikea opiskella Suomessa, että se oli joko mentävä Saksaan tai Tanskaan tai jonnekin, tai Englantiin. Joo. Ei ollut fakulteettia omaa semmoista silloin täällä vielä. Ahaa. Ja sitten meni koulu pipariksi. Osaksi mä oon sanonut, että se meni sodan takia, koska koko aika niin kun oli tämä kieli. Kun mulla oli ruotsi äidinkieli, mä kävin suomalaista yhteiskoulua, mistä mä oon ollut kyllä kiitollinen. Mm. Ja mutta sitten tuli sota, sitten mä joudun Liltöön tai Svenska Folkskolanin välillä ja sitten taas takaisin. Sitten tuli välirauha, taas mentiin ja nämä kielet vaihtui, että mä sanoin, että se oli vähän semmoista sun tämmöistä se mun koulunkäynti. Että se loppui viimeistä edellisenä luokalla jouluksi vuonna, Tilu Liisi, tämä en muista. Joo, niin että sä et sitten käynyt niinku... En käynyt ylioppilaksi, ei. Joo. Enkä mä sitä tarvinnutkaan. No tuskinpä. Vappuna olisi tietysti kiva laittaa lakki päähän, mutta siihen se olisi jäänytkin. Joo. No joo, mitäs sitten, kuitenkin sä kävit edelleen sitä Sibelius Akatemiaa vai? Sitä mä kävin, juu, ja sitten tää mun opettajani, josta mä tykkäsin kauheasti, niin Irma Hurstinen, niin, ja jonka aikana mä todella menin eteenpäin, niin kuin sanotaan. Joo. Niin intrigien takia hän joutui pois sieltä. Joo. Ja niin kuin taide-elämässä aina tuulee, niin silloinkin tuuli. Ja hän joutui jättämään paikkansa. Ja mä sitten jatkoin hänellä vielä privaatisti, mutta sitten mä olin jo niin aikuinen, että mä olin jo mennyt naimisiin ja mä odotin meidän ensimmäistä lasta. Ja mä sanoin sitten hänelle, että minä palaan sitten, kun tämä on ohi. Mutta niin ikävästi kävi, että mä jouduin itse
sänkyyn pitkäksi aikaa sen synnytyksen jälkeen. Ja sitten yksi kaunis päivä, kun mä avaan sanomalehden, niin mä näen hänen kuolinilmoituksen. Joo, eli et pystynyt palaamaan sitten enää. En pystynyt palaamaan asiaan, enkä sit löytänyt enää ketään sellaista, että mä olisin nyt jatkanut sitä niin tarmokkaasti. Ja sitten elämä taas tuli muita asioita, jotka joo. Perhe ja muuta. Perhe ja muuta. No ennen naimisiin menoa, niin olit sä kuitenkin tätä kevyttä musiikkia sitten esiintynyt? Ja... No kevyt musiikki tuli oikeastaan, niin keikat tuli. Ja ensimmäiset levy, no ensimmäinen levy on kai tehty 42 tai 41. Mä en muista nyt sitä ihan tarkkaan sitä vuotta, mutta silloin mä olin lapsi. Joo. Ja se oli lastenlaulu. Mut sitten 50-luvulla, 49 ehkä 50-luvulla, tuli ensimmäiset sitten tämmöiset aikuisten levyt. Joo. Ja siitä se sitten vähän itselleen alkoi. Ensimmäinen semmoinen varteen otettava bändi oli Raimo Virtasen yhtye, joka soitti tuommoista Art Van Dammen tyylistä. Jaa. Se oli oikein meidän Art Van Damme. Silloin hän oli hyvin paljon kuunnellut sitä. Siinä oli Heikki Laurila ja Putte Ekman ja bassoa soitti Reijo Talvio. Ja Frey Jaakkola. Ja. Soitti Jaakkolan Frega. Soitti rumpuja. Se oli kauhean kiva kokoonpano. Joo, kyllä varmasti. Ja sen kanssa aika paljon sitten, aika ajassakin oli pari-kolme vuotta, mä en muista oikein. Ja kävitte keikoilla ahkerasti. Kävittiin keikoilla ahkerasti. Olisi niitä keikkoja paljon sitten? No oli niitä aika paljon, että ei nyt ihan semmoisia pitkiä matkoja, mutta tässä sanotaan nyt, Raimohan oli muutenkin sitten, tämähän oli oikeastaan kaikkihan oli, paitsi Laurilan, että oli oikein siis niin kuin, ettei tehnyt muuta kuin soitti. Joo, mutta kaikki muut olivat päivätyössä. Kaikilla muilla oli joku päivätyö. Joo. Mutta niitä keikkoja oli ihan mukavasti. Joo. No sitten tietysti on ollut Olli Häme, mä olin tuuraamassa Laila Kinnusta, yksi semmoinen aika kiva kiertue. Sitten oli Niin se oli muuallekin päin Suomesta. Se oli sitten ihan ympäri maata jo. Että me oltiin pois Hesasta pitkän aikaa. Ja no sitten tuli Raimo Pihlajamaan bändi, jonka kanssa sitten oltiin aika pitkään kanssa. Ja siinä mä tapasin Ekin muun muassa. Ja sitten Raimo lopetti, hän meni Poriin opetushommiin. Ja me jatkettiin Ekin kanssa sitä bändiä. Joo. Et meillä oli nyt ihan niin perhebändi. Perhebändi niin pitkään kuin sitä tarvittiin. Joo. Ja aina saatiin hyviä muusikoita. Meillä oli ilo soittaa hyvien taiteilijoiden kanssa. Esa Petman ja Annalan Hebe. Ketäs mä nyt muita mainitsisin? Rumpaleista Matti Oiling ja Krisse Schwint oli. Joo, oli ihan huippuja. Ja sitten oli niitä sitten semmoisia, jotka ei nyt ollut niin nimekkäitä myöskin. Roineen Heikki ja Bruur Colleen, Murre Colleen oli bassoa soittamassa ja laulamassa. Se oli tämmöinen bändi. No, tällä teisi nyt enemmän tässä Helsingin seudulla vai? No oikeastaan ympäri maata kyllä. Ihan ympäri joo, maata. Kyllä. Joo. Mutta sitten aika paljon, kun Ekillä nyt oli Radion Sinfoniaorkesterin virka, niin se rajoitti niin paljon sitä just pitkiä matkoja. Joo. Että mä sitten loppujen lopuksi niin teen semmoisen ratkaisun, että mä Suojärven Teokan kanssa kierrettiin kahdestaan. Joo. Ja sitten otettiin, jos oli semmoisia
pystyviä muusikoita otettiin paikkakuntalaisia. Joo. Joo. Siinä on omat riskinsä ja omat haittansa, mutta kun on yksi oma säestäjä, niin on turvallista, voi mennä mihinkä vaan. Joo. Varsinkin sellainen kuin hän, niin, joka soittaa kuin iso orkesteri, vaikka on vain yksi anuri. Joo, joo. Joo, että semmoista. Joo, miten pitkään se yleensä sitten vielä tämän Teukan kanssa kiertelit? Ja tota... No mä kiertelin nyt oikeastaan niin, mitäs mä sanoisin? 81 kuoli mun isä, niin mun täytyy vähän funderata, mitä muuta on tapahtunut. Mä sanoisin, että sinne saakka niin ihan säännöllisesti, mutta sitten se alkoi vähän, mä rupesin vähän laiskemmaksi. Ja että sanotaan nyt, että ihan täyspainoisesti tein 81. Joo. Ja sitten senkin jälkeen vielä satunnaisia eri ihmisten kanssa, eri yhteisössä, eri bändien kanssa, mutta oikein noin vakituisesti, kun sanotaan, niin sinne saakka. Joo. No mites vielä, tuli mieleen, että palataan vähän tuonne taajemmaksi päin, niin joo. Että kun sä laitettiin Sibikseen pianotunneille ja muuta, mutta mitä sun vanhemmat sitten tykkäs, kun sä kuitenkin rupesit tätä kevyttä musiikkia, että kannustiko he vai oliko vastaan? Ei ollut vastaan missään tapauksessa. Ei, ei ollut. Ja mehän laulettiin Jorin kanssa. Mulla oli sitten semmoinen, että mä italialaista koulua, musta olisi tullut mezzosopraano tai ehkä alto, kontraaltohan mä melkein sitten loppujen lopuksi olin. Ja jos mä itse saan valita ton sävelain, niin, mutta mulla oli siinäkin semmoinen ikävä homma, että se ensimmäinen opettaja, joka olisi varmaan ollut hyvä, semmoinen Erna von Weimarn, niin hän myös kuolla kupsahti. Niin. Ja sitten mä olin monen luona kuuluisia pedagogeja ja sitten joskus mä istun siellä, odotin vuoroni ja sitten mä kuulin, että saamaris edellinen oppilas, että se on ainakin puolisävelaskelta pielessä, että eikö se korjaa sitä. Mm. Sitten mulle niin kuin motivaatio putosi, tiedäks, että mitä mä täällä teen. Joo, että kun itse kuulee. Kun ei se kuule, niin ei se varmaan kuule, jos minäkin laulan päin helkuttia, niin joo. Että se motivaatio putosi pois. No sitten just tuli näin sitten sen mikkihiirikilpailun voittaminen silloin. Se oli semmoinen yksi niin kuin ratkaisu, että se niin kuin ohjasi sinne PSO:hon ja levymarkkinoille. Ja ei niistä mitään hirveitä suuria hittejä tullut, mutta toisaalta sitten mä muutin myös levyyhtiötä. Olin Finlevyllä tai Fazer oli silloin siihen aikaan. Ja siellä mulla oli kauhean mielenkiintoinen päivähomma, kun mä olin suhdetoimittaja niin kuin housuissa. Niin, että sä olit ihan päivätöissä? Joo, mä olin päivätöissä siellä. Ja ja silloin oli just televisio, semmoinen nuori media, että just mä yritin saada meidän tähtiä sitten tietysti televisioon. Että se oli tämmöistä, että se oli hyvin mielenkiintoista ja kivaa ajantosaa työtä. Ja, joo, kyllä. Ja mainososasto oli niin kuin se, minkä suojissa me toimittiin. Joo. Ja mä olin sitten päivähommissa kahteen otteeseen Fasulla. 50-luvulla olin ja sitten olin taas 60-luvulla. Joo. Ja järjestin just koulutusta meidän artisteille. Ahaa, sehän on hyvin tärkeää myös. Niin, ja se on semmoinen, mitä mä oon monta kertaa miettinyt, että se oli hyvä talo, se järjesti klassillista balettia, jazzbalettia, sisältölukua ja sitten tämmöistä action, siis tämmöistä, että annetaan tehtävät ja toimintaa heti. Ja sitten oli laulua
sai ottaa tuntia, valita itse opettaja, jos haluaa. Joo, että sai tosiaan kehittää sitä ääntä. Ja kaikki, mikään ei maksanut mitään. Niin, niin että ne meni Fazerin kustannuksista. Ne meni Fazerin piikkiin kaikki. Ja se, mikä kummallisinta oli se, että vaikka se oli ilmasta, niin, niin se asennoituminen siihen oli niin lepsua, että siellä oli kaksi koko jengistä, jotka jakso sen koko sen skaalan läpi. Sen läpi. Se oli Marion Rung ja Viktor Klimenko. Aha. Molemmista tuli taiteilijoita. Niin, tuli. Ja tota, se oli mielenkiintoista just kuunnella niiden semmosia, että en mä tarvitse mitään semmosia, mä haluan keikkoja vaan, että en mä haluu mitään tuommoista koulutusta ja tämmöistä, mä haluan vaan keikkoja. Joo. Ne on siis niin lyhytnäköisiä, että ne ei ymmärtänyt sitä, että täytyy kehittyä ennen kuin se keikka tulee. Joo, ja jos sä onnistut telkkarissa, se tuo taas paljon mukana, mutta jos sä epäonnistut siellä, niin se muistetaan aina. Kyllä. Että toi on se, kun fibas siellä. Joo. Sama se oli Sibelius Akatemian proveissakin, että mullakin olisi ollut tilaisuus kerran, mä sain hyvät arvosanat, niin osallistua niihin proveihin, niin Maikka sanoi, että sä et ole kypsä siihen vielä, että älä mene. Että jos sä fibaat siellä, niin ne muistaa sut ikässä. Joo. Ja siksi mä jäin pois sieltä, mutta... Niin, sä uskoit, etkä mennyt. Mä en ole mennyt sit siihen julkisiin näytteisiin. Joo. Joo. No joo, tää Fazerin aika sulla oli vielä 60-luvulla sitten. Joo, oli. Ja sit me tehtiin hyvin paljon keikkoja 60-luvulla, että se oli ihan kerta kaikkiaan melkein päivittää. Meillä oli jotakin kissaristiäistä. Päivät töissä ja illat keikoilla. Joo. No se oli varmaan rankkaa. Se oli rankkaa. Mulla oli ikävä kyllä, mä heitin sen pois. Mulla oli semmonen iso herätyskello, semmonen, tiedätkö se vanha, mikä, missä on se vasara. Joo. Ja mä nukuin niin pitkällä, että se oli ikkunan laudalla. Mä en uskaltanut laittaa sen siihen, mä heitin sen aina heti lattialle. Joo. Se oli tuhannessa klommossa se kello, mutta se aina vaan toimi. Tink-tak, ja sit se soitti niin saakeliin kova aamulla. Se oli pakko nousta sängystä. Oli pakko nousta sängystä, kun se oli siellä kato ikkunalaudalla. Ja sitten kerran niin oli niin, että mä olin niin väsynyt, mä olin tullut jostakin Kuopiosta tai Varkaudesta yöllä. Ja sitten kello soi taas, että mä ehtisin fashionille aamuksi, niin mä pökräsin heti noustuani ylös. Ja mä menin siitä paikasta, sanoin Topi Kärjelle, että nyt tätä sorttia riitti. Joo. Silloin Fasu oli muuttanut Pitäjänmäelle. Joo. Ja joskus mä olin niin väsynyt, että muistan semmoisen ihan semmoisen anekdootinkin, että siinä oli Nakke Juhansson, Ossi Runne ja minä. Meillä oli yhteinen huone. Joo. Ja sitten kun Nakesta puhuttiin, se oli aina Nakke, ei kukaan puhunut Juhanssonista mitään. Joo. Sitten puhelin soi, Ossi istui mua vastapäätä. Ei kun siellä ei ollut ketään muuta, sehän se oli just. Joo. Siellä ei ollut ketään muuta siinä huoneessa, minä vastasin siitä Malmsteen. Ja sitten joku sanoi, että onko Juhansson siellä. Ja mulla siis kerta kaikkiaan oli aivan blackout, että Juhansson, kuka hiivat. Sitten mä menin, koputin sitä ovea, missä istui Topin sihteeri Aila Vuoroksa. Ja huusin sille, että hei, onks me ketään Juhanssonia talossa? Se kattoi mua niinku aavetta ja sanoi, että herra Jumala, sehän on Nakke, joka istuu sua vastapäätä tai siinä samassa huoneessa. Ja silloin mä tajusin, että nyt täytyy jättää päivähomma pois, että muuten ei tule mistään mitään. Että mä en pysty täyspainoisesti myöskään palvelemaan Fazeria, että täytyy nyt. Ja mä jäin sitten ihan vapaaksi taiteilijaksi, se oli kyllä viisas ratkaisu. Joo. Se toi paljon lisää väljyyttä siis tuohon, että voi mennä ja tulla, just kun on yksi säästöjä, niin sitä voi mennä vaikka Islantiin niin kuin mä oon ollutkin. Niin joo, tästä tulikin mieleen, että olet tosiaan esiintynyt muualla kuin kotimaassa. Joo, no kyllähän mä oon esiintynyt tietysti kaikissa Pohjoismaissa. Niin kun sä pystyt esiintymään kahdella kielellä. Joo, se on ollut tietysti siinä mielessä hyvä. Ja sitten sit mä oon ollut noilla festareilla tuolla esimerkiksi Puolassa siellä. Sopotin niissä
Joo. Ja tuota, ja yksi mikä oli mielenkiintoinen reissu oli, oliko se 62 tai 63, Kyproksen ensimmäisellä kriisillä silloin, tai ensimmäisen kriisin aikana. Ai joo, silloin. Niin silloin me oltiin tota, radion kanssa tekemässä ohjelmaa. Ja se oli kauhean mielenkiintoinen juttu. Niin varmasti. Jäi ikuisiksi ajoiksi mieleen. Se oli jännä, koska siellä kuului laukauksia yöseen aikaan ja se oli vähän semmoista. Ja mulla on niin hieno kirjakin siitä, kun radion pääjohtaja on kirjoittanut To whom it may concern. Sellainen, että mä pääsen, mulle aukesi kaikki ovet. Niin joo, että pääsit ylittämään ne rajalinjat. Joo, ja kaikki. Ja kaikki oli. Ja saatiin lainata tuon Kyproksen ainoa kontrabasso, mikä Kyproksessa oli, niin se saatiin lainata sinne. Se oli hyvin mielenkiintoinen reissu. Joo, varmasti. No tommosia on ollut juu. Joo. Mutta en mä kovin paljon, siis kun mä ajattelin, että en Saksassa en ole koskaan esiintynyt, enkä Englannissa eikä missään tämmöisissä. Joo. Etupäässä Suomen markkinoilla. Joo. No mitäs kun sä sanoit, siis 81 suurin piirtein niin kun lopettelit ton täyspäiväisen kiertämisen, niin kuitenkin oot sen jälkeen sitten esiintynyt ja... Olen, joo, kunnes mulle tuli semmoinen, että mulla on semmoinen pahoja tyrä, mä en pysty, ikävä kyllä. Joo. Se on niinku voima laulajalla on palleassa. Kyllä. Se on työkalu. Joo. Jos se on poissa, niin ei tule mitään. Joo. No joo, mitäs, ootko sä itse harrastanut, mutta ihan, en mä nyt sitä voi sanoa harrastamista, mutta ootko sä esimerkiksi opettanut muita? Onko se semmoista opetustyötä? No multa on pyydetty opetusta ja on ollut pari semmoista flikkaa, joita mä oon vähän kuunnellut ja niin poispäin, mutta se on aika vaikeaa. Joo. Se on taas ihan eri homma. Siihen pitäisi paneutua. Ja sä et voi kuitenkaan, sä et voi antaa sitä, mistä se koko juju on kiinni. Eli sun sisältähän se täytyy tulla se näin, tunne. Se on. Jos ei sitä ole siellä sisällä, sitä, se on kannettu vesi, ei pysy kaivossa. No näinhän se on. Niin vaikka sä tekisit mitä ja seisosit päällä ja niin poispäin, niin kyllä esimerkiksi Taisto Tammen kanssa mä tein aika paljon töitä Fasun aikana. Joo. Ja sitten kun se oli kauhean hyvän hauskan näköinen, niin kuin me kaikki tiedetään. Mm. Se oli lahjakas ja sillä oli just tämmöinen ääni, joka meni Suomen kansaan kuin häkä. Mutta sitten se oli täysin kuin semmoinen teddikarhu muuten, siis sen olemus. Niin. Et kun sä ajattelet, että hän oli romaani ja siis se temperamentti ja kaikki tämä niin puuttui hänestä. Puuttui hänestä. Että hän oli kuin semmoinen kauhean kiva ja joviali nallekarhu, mutta ei sitä semmoista, tiedäksä. Ei tulta ja tappuraa. Ei, ja sitten mulla oli niin, mä sanoin sitten Jorille, että mun isälle, että ottaisit sä sen Taiston meille joku päivä, vähän tultais. Sen piti osallistua johonkin semmoisen tärkeään tilanteeseen. Se oli niin alussa silloin vielä. Juu, se oli TV-tanssi ja sitten semmoinen ohjelma, jota toi Santavuoren Ritva veti. Ja. Tehtiin Vesilinnan tornissa siellä. Ja. Ja sitten niin mä sanoin Jorille, että ottaisitko se sen Taiston tonne, että yritä suututtaa se, että jos se vaikka suuttuu. Että haukus sitä vähän ja mä yritin omalta puolelta sitten Jorikin sanoa, että perkele, sä oot mustalainen, että missä sun ryttis on. Ja se yritti saada sitä vihaseksi, mutta eihän sitä saanut vihaseksi. Se oli niin yhtä iloinen ja lupsakka kuin muuten. Se vaan katsoi, että mitä hän nyt on tehnyt, kun toinen on vihainen. Ja se oli niin kuin... Niin kuin, että tuommoista ei voi opettaa toiselle. Et siinä tulee aina se seinä vastaan. Joo. Mutta olihan siinä omat hauskuutensa muutenkin. Joo. Se oli kiva, kun mä sain pistää sit smokki päälle. Niin. Ja se katsoi minua, sanoi, että anteeksi, en ymmärrä tuota sanaa. Mä sanoin, smokki.
Että se on semmoinen miesten juhlapuku, mitä käytetään. Että siinä on semmoisen, sitten mä rupesin miettimään, että millä lailla mä nyt selitän. Mä sanoin, että siinä on semmoiset reväärit tässä, housujen tämmöiset raidat. Eikö sä ole nähnyt semmoisia housuja, missä on semmoiset silkit, narut menee tässä? Ei hän ollut nähnyt. No sehän oli ymmärrettävä, kun hän oli nuoria ja sitten aivan toisesta kulttuurista. Niin. Joo, kauhean kiva ihminen hän muuten oli ja kuoli ihan turhaan. Sieltä tehtiin, oliko se umpisuolen leikkausta jotakin. Ai jaa, kuoli leikkauspöydälle tai jotain. Joo, tehdään kyllä, että hän kuoli nuorena, mutta en joo, jotain ihmeellistä siinä oli. Joo. Joo. No vielä sitten tästä, mennään nyt taas sitten joo. Eteenpäin tai taaksepäin, niin yleensä tästä, kun sä olit näitä laulutunneilla ja muita, ja kuinka paljon sä sitten harjoittelit ihan itseksesi? Että mikä osuus, montako tuntia viikossa esimerkiksi sä harjoittelit? Mä harjoittelin päivittäin, Jori oli kauhean ankara opettaja. Joo. Että me laulettiin skaaluja joka päivä. Joka päivä. Oikein noin vakavassa mielessä ja muutenkin sitten hän oli kauhean kriittinen ja just artikuloinnissa ja kaikissa tämmöisessä niin erittäin ankara opettaja. Joo. Ja se on ollut varmaan hyväksi. On ollut hyväksi, joo, kyllä. Joo. Joo. No, kun sä oot tehnyt niitä levytyksiä paljon, niin osaisit sanoa yhtään, kuinka monta levyä sä oot tehnyt? Mä kerran laskin, ja se on siinä Urpo Haapasen kirjassa, ja mä silloin pääsin, oliko se 163 tai jotakin, mutta sen jälkeen mä olisin tehnyt vielä pari älppäriä. Joo. Mutta jotain semmoista se oli, en mä ole varma. No huomattava määrä kuitenkin. Joo, ja aika paljon kantanauhoja on tuolla radiossa. Joo, no näistä mun pitikin just kysyä, joo. Että sä oot ilmeisesti myös radioesiintymisiä oli jostain sitten tehty on. Kantanauhoja. Radio oli silloin aika suuri työllistäjä. Aha. Että säännöllisesti niin sieltä tilattiin taiteilijoilta nauhoja. Joo. Se ei ollut niin kuin, että ei tarvinnut siis millään lailla, kuinka mä sanoisin, itse soittaa ja sanoa, että tehdäänkö nauha. Joo, vaan he tilasivat. Ne he tilasivat, että voisitteko te tulla ja tehdä. Ja joo, ilmeisesti levytuotanto oli niin paljon pienempää. Silloin. Se oli niin paljon pienempää ja sitten niillä oli joku kiva teema. Esimerkiksi, että jotain sanotaan nyt elokuvasäveliä tai jazzballadia tai joo. Jotain tämmöistä. Että sai niin kuin vähän työstää sitä ja funtsata, että tulee kiva. Ja joo. Että se oli, mä sanoisin, että siinä mielessä niin en mä nyt niin hirveästi seuraa sitä radiota nykyään, mutta mä sanoisin, että se on mennyt huonompaan suuntaan. Että ne työllisti paljon sitä. Meillä oli radion tanssiorkesteri. Joo. Joka työllisti paljon muusikoita ja ne teki paljon. Se oli säännöllistä tuommoista touhua ja se oli niin kuin, tavallaan, siis kulttuurin takia se oli huonoa, että se sit lopetettiin. Samoin kuin radion viihdeorkesterikin, että mä monta kertaa joissain haastatteluissa sanon, että älkää sanoko radion viihdeorkesteri, vaan sanotaan 50-luvulla lopetettu radion orkesteri soittaa, viihdeorkesteri soittaa. Jaa. Se kuulostaa ihan niin kuin he tarjoaisivat semmoista suurta viihdeorkesteria meille. Ne on vanhoja nauhoja, mitä ne soittaa siellä. Jaa. Ja orkesteri on lopetettu ja äijät lähtenyt kävelemään. Kyllä. Joo, se on huono. Tai siis ne valehtelee, sanotaanko näin suoraan. Kyllä. Josta mä en tykkää. No radion lisäksi tietysti sitten televisiokin työllisti aika no, paljon. No televisio, joo, se oli erittäin kiva ja se toi sitten toisia työtilaisuuksia lisäksi sitten, että se poiki, sanotaan näin. Niin, että kun no. Oli nähty televisiossa, niin sitten haluttiin elävänä nähdä. Niin. Joo, mutta se on niin kuin mä sanoin, niin palkkataisteluissa kun ollaan käyty, niin mä olen sanonut, että se on yhtä vaarallinen silloin, jos epäonnistuu siellä. Kyllä.
Että se muistetaan myös. Kyllä, kyllä. Että vaikka se on ponnahduslauta silloin, jos siellä onnistuu. Joo. Ja ilmeisesti TV-seenkin pyydettiin sitten useamman kerran, kun oli huomattu, että onnistuu. Joo, kyllä. Ja meillähän oli sitten säännöllisiä ohjelmia, joiden kanssa se esimerkiksi Kestikievari, jonka Paavo Einia toimitti. Joo. Ja sillä oli monta vuotta se pyöri, 2-3 vuotta. Ja siinä pyrittiin pitämään se suomenkielisenä ja suomalaisena. Ja siellä esiintyy hyvin paljon kaiken näköisiä semmoisia, sanotaan, varieteetaiteilijoita, jotka oli esiintynyt pitkin maailmaa Las Vegasia myöten. Aha. Et se pidät ihan suomalaisena. Joo. Ja se oli kans kiva. Joo. Ja sitten mulla oli omia produktioita. Mitä mä teen, semmonen sarja kuin Ranni ja Jori. Joo. Niitä oli muutama ja sitten oli Maailmanparantajat, semmonen oli yksi myöskin. Ja semmoista kaiken näköisesti. Sitten erilaisia semmoisia pisteesiintymisiä eri ohjelmissa. Joo. Nythän on kauheasti trendi se, että on noita sarjaohjelmia ja toiset niistä on aika hauskoja ja mä luulen, että suomalaiset tykkää, mutta toiset on taas, mä en ymmärrä niitä ollenkaan. Joo. Joo. Okei. No milloin sä oot viimeksi esiintynyt televisiossa, muistatko? Nyt sä kysyit vaikeeta. Mä en muista. Niin, mähän olin Herra Josta Sermuskan ohjelmassa, eikö se ole niitä viimeisin. Aha. Ja sitten mä olin poikien kanssa laulamassa. Tai pojat lauluja, minä juttelin. Se oli toi Neljä tuulen tiellä. Ai siinä, joo. Joo, joo. Joo. No ei siitä nyt sitten niin kauan. No ei siitä niin kauan ole sitten ikään kuin. Joo. Muistin. No miten sä näet tässä niinku jatkossa yleensä musiikin? Kevyen musiikin, jatsmusiikin tulevaisuuden tässä Suomen maassa? No jatshan on siinä mielessä mennyt erittäin paljon eteenpäin, että se on nykyään noteerattu, arvostettu ja jos mä ajattelen sitä aikaa silloin, kun minä tulin musiikkiin. Mulla oli 8 vuotta vanhempi veli, joka kuunteli just näitä BBC:tä ja AFN:ää ja näitä ulkolaisia asemia. Et mulla oli laaja tuntemus ja tykkäsin. Mm. Ja jos olisi ollut niin kuin myönteisempi ilmapiiri Suomessa silloin, kun minä aloitin, niin ties jos mä olisin mennyt just ihan sille alueelle, mutta se on kyllä kamalan epävarma, koska se on kuitenkin sen verran vaikea tajusta, että ei se, siellä on aina ollut vähän vaikeita Suomessa ja tulee aina olemaan vähän vaikeita. Että niin pieni määrä yleisöstä ymmärtää. Se on just se. Joo. Ja sitten kun se on kuitenkin, se on niin spesifiik, mikä se on tuommoinen siis erikoinen, että erikoistunut. Niin, erikoistunut, että sitä joko on tai ei ole. Joo. Saanut niitä lahjoja. Kyllä. Ja jos sitten ajattelisi, että olisi pelkästään jatslaulaja, niin se on vaikeaa ajatella, että olisi niin paljon töitä just sillä alueella, että saisi tehdä sitä ja pystyisi uhraamaan sen ajan, mikä sekin ottaa. Ei se ilmaiseksi tule. Ei tietenkään. Ja ettei voi ajatella, että mä pistän ton jatsin kuntoon tuossa joku iltapäivä ja sitten mä aloitan, niin kuin nykyään näkee joku missi sanoi, että huhtikuun 14. päivä, niin minä aloitan täyspainoisen laulajan ammatin. Että siis jos näin kevyesti ottaa sen, niin silloin tietysti voi laulaa mitä vaan.
Mutta tota, jos oikein meinaa siitä leipäpuun saada. Ja tuota, mutta kyllä se on minun rakkauteni aina ollut. Ja mä olen kuunnellut pääosassa instrumentaalijatsia. Mulla on siellä jokunen laulajan levy kyllä, mutta se on vaarallista se laulajien kuunteleminen, koska nekin, vaikka ne on suuria taiteilijoita, nekin tekee virheitä ja sitten se virhe korostuu. Niin, sitten se jää häiritsemään. Kun meillä oli Fratzenin aikana niitä koelaulutilaisuuksia, niin Topilla oli suora linja Neitsytpolulta Aleksanterin kadulle ja hän kuunteli siellä. Joo. Sitten hän sanoi, että lähettäkää se Laila Kinnunen tänne. Se oli joku siis, joka oli kuunnellut niin paljon Lailan levyjä, että se oli kaikki S-viat ja kaikki mitä hänkin teki, niin tuli korostettuna siellä. Joo. Niin hän saattoi just sanoa, että lähettäkää se ja se, joka on kuunnellut sitä ja sitä. Joo. Lähettäkää se tänne haastatteluun ja tota, tuommoista. Että se ei ole oikein terveellistä, vaikka se voi olla hyvä opettaja kyllä. Ja mä oon monta kertaa miettinyt, että noille nuorille kapellimestareille niillä on kauhean etulyöntiasema nykyään vanhoihin verrattuna siinä, että heillä on koko maailman ne pistää tuon täällä ja luurit korvaan ja sitten katsoo partituuria ja kuuntelee, ja kuuntelee, niin nehän saa kaiken periaatteessa ilmaiseksi. Niin. Että, tai siis sanotaan, että se on suuri apu, ei ne ilmaiseksi. Ei ne ilmaiseksi, mutta sillä tavalla, että se on apu. Kyllä. Mutta just toi, että sen takia mä oon etupäässä kuunnellut instrumentaalijatsia siis soitettuna. Joo. Ja niin siellä on kaiken näköistä erilaista. Että se on ollut mun lempilapseni ja mä oon tehnyt radiolle. En tiedä, onko ne jäljellä, mutta täytyy joskus mennä sinne niiden arkistoon ja katsoa, mitä siellä on. Mä oon tehnyt semmosia balladinauhoja, missä on ollut just Beethovenin, ne on ollut siinä blosarina ja aha. Ja tämmösiä ja sitten semmosia haikeita, jotakin romanttisia niitä balladeja. Ja jotakin vähän medium foxia. Joo. Mutta ei oikeastaan mitään semmoista virtuosin numeroa en ole koskaan esittänyt tai skättiä tai semmoista, että se nyt tuli sit spontaanisti keikolle, jos oli tullakseen. Mm. Joo. Selvä, tässä on ollut ihan mukava kuunnella sun juttuja. Niin. Onko sulla jotain semmoista erityistä, mitä sä vielä haluaisit sanoa? Mitä mä nyt haluaisin sanoa? Että ilahduttavan paljon on tullut just tämän uuden, sanotaan nyt Järvisen Klasun putikin ja tämän hänen tsemppinsä kautta, niin tullut paljon just rumpaleita ja basisteja. Että mun aikana niin silloin niin se jats oli kans vähän semmonen vaikea siinä mielessä, että siinä sun täytyy tietää, sun täytyy koko aika luottaa siihen, että se komppi on siinä, missä sen pitää olla. Ja. Se ei käy, että se hidastaa tai ökaa. Ja. Sen täytyy olla siinä stand by, muuten sinä et pysty tekemään mitään. Sillä sä liuut siis niin kuin sen päällä. Ja. Ja jos ei se pysy paikallaan se komppi, niin turha laulaa ja turha soittaa. Niin. Periaatteessa mitään, mutta jats on niin sen huomaa heti siis. Että milloin se rupeaa menemään pieleen. Ja se häiritsee niin paljon, että ei voi siis improvisoida ja ei voi tehdä mitään. Jos ykkönen ei ole siinä, missä sen pitää olla, perkule. Niin. Joo, sä et voi tehdä sitten. Yksi, kaksi, sä oot ihan ajattelet, että missä mennään, hei. Ja se ei käy. Jos on hyvä rytmi tai niin kuin minä olen siunattu sillä ja hyvällä korvalla, ne on ne kaksi semmoista perusasiaa. Ja jos ei voi luottaa siihen, että se komppi on siinä, missä sen pitäisi olla, niin ei tule mitään jatsin laulamisesta.
Kyllä. Eikö tässä jossain haastattelussa kerrottukin, että Klasu oli se, joka opetti Suomen kansalle levyraadissa, mitä komppi meinaa. Joo, kyllä. Okei, tähän on hyvä päättää ja niin. Kiitoksia oikein paljon.